Seuraavaksi teema 3, tehtäväksi anto. Teemana toimintaympäristön muokkaaminen. Tässä teemassa tarkastelette toimintaympäristön muokkaamista itse valitsemanne asiakasesimerkin kautta. Keskustelkaa lyhyesti, millaisia asiakkaita GreenCare-palveluun voisi tulla. Valitkaa asiakasesimerkki, jonka kautta pohditte toimintaympäristön muokkausta. Kuvatkaa asiakas lyhyesti tuoden esille mahdollisia haasteita toimintakyvyssä. Esimerkiksi heikko näkö, alentunut kuulo, liikkuu pyörätuolilla, keskittymisen vaikeus, puheen ymmärtämisen vaikeus tai muuta sellaista. Toimintaympäristön muokkaaminen on oleellinen osa onnistunutta GreenCare-palvelua. Valitkaa yksi vierailukohteistanne. Pohtikaa, miten käyttäisitte mikroanalyysiä toimintaympäristön analysoinnin ja asiakkaalle muokkaamisen pohjana. Millaisiin seikkoihin kiinnittäisitte huomiota? Tuokaa 3-5 konkreettista esimerkkiä siitä, miten toimintaympäristöä tulee muokata asiakkaalle sopivaksi. Eli millaisia muokkauksia toimintaympäristö vaatisi, jotta asiakas voisi osallistua GreenCare-toimintaan kyseisessä ympäristössä. Huomioikaa toimintaympäristön kaikki ulottuvuudet. Perustelkaa vastauksenne. Tähän teemaan te voitte käyttää 2 A4-sivua, eli maksimissaan sen verran tekstiä tulisi tuottaa. Pienryhmäkeskusteluun ja tehtäväksi antoon vastaamiseen on 60 minuuttia aikaa. Alueyhdyshenkilö ilmoittaa ajan päättymisen. Tämän jälkeen kukin ryhmä palauttaa tuotoksen Moodleen teema 3 palautuslaatikkoon tai käsinkirjoitetun version alueyhdyshenkilölle. Muistakaa tarkastaa, että kaikkien nimet ja sähköpostit ovat kirjoitettu tähän tehtävään. Palauttamisen jälkeen käykää vapaata keskustelua tehtäväksi annosta ja vastauksistanne. Huomioikaa kuitenkin, että lopuksi on vielä yhteinen päivän päätös. Tsemppiä tähän viimeiseenkin tehtävään.